Kohta tulee maailman loppu. Paljon se on? Se on minuutti 30. Hetkinen, jumittaa 30 sekuntia. Minuutti 30 sekkaa. 25, 23, 22. Tuleeko maailman loppu? Se nähdään minuutin ja... Tulee. Se nähdään minuutin ja 15 sekunnin kuluttua. Maailman loppu Se on tulee. tää toka kerta, mitä se yrittää leikata. Vasta se nyt on mennyt oikein. Niin, mutta entä jos se meneekin vasta 3. kerta toinen sana? Mitä itse Boufangrund vai mikä olikaan sanoit? Sanotaan näin, että minuutti aika. Ok. 1 minute remaining. Sudden death. Hei Kalle, äkkiä pitää ruveta tappaa ihmisiä, muuten me menetetään aikaa. Niin, että se sitten näki jes. 40 sekuntia. Sitten pitää laskea, kun tulee niinku 10 sekkaa, niin se on 10. Voi voi. Tiedättekö te? 30. Jumalauta, puoli minuuttia alta. No Aina vaan niin. mitä? 25 sekuntia. Pidä sitä sitten se. Varoittaisimme siis näytön säästä ja mennä. Mä haluan nähdä mitä tapahtuu, kun se aika loppuu siitä sivusta. Juu, selvä. 15 seconds. No niin, 15 sekkaa, 13. Noniin. Hei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, 0. Hei. Mitä? Jes, 2 maailmanloppua selviydytty. 2 maailman loppuun selvä. Next apocalypse coming in. 426 päivää. Seuraava tulee. Se on se helvetin 2012 olisiko? No. 426 päivää. Ei kun mitä? Juu, 5 tuntia 59 minuuttia. Onkohan se 2012 joulu 21.12? Oh. Oikeesti kuka se on, joka ton niinku keksi tomman? En mä tiedä, Oikeesti mutta... vitu raamattuhörhö mikä onkaan, vitu opettelee ennustaa. Vittu tää on mitä? Vittu kusetus, tää ei edes tullut. No älä mitään. Me selvittiin jo toisesta maailmanlopusta. No niin, eiköhän tää sivu ollut tässä, tää on historia. Tammena, niin. Vittu mitä paskaa. Älä mitään. Tää on ihan anaali. Vittu mun pitää tehdä lisää näitä vlogeja sit. Nyt kyllä masentaa niin vitusti, kun se ei tullutkaan. Mä paukutan persestä. Kiva. Terve.